Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudeltamaalta ja mäpä kerron teille vähän eilisestä ilmastomarssista. Mä en yleisesti ottaen käy tuommoisissa jutuissa, koska mä koen, että on paljon parempiakin tapoja vaikuttaa kuin käydä huutamassa eduskuntataloessa pliisuja, iskulauseita ja muuten olla semmoisessa vaivaannuttavassa rumpurytmiryhmän tanssiringissä. Mutta anyhow, oltiin siellä ystävien kanssa promotoimassa ydinvoimaa ja ajattelin, että no hyvähän meidän näkyy, ei siinä mitään ja oikeastaan rupesi hälytyskellot soimaan siinä vaiheessa, kun joku nuorisoaktiiviselta puhujankorokkeelta kertoi, kuinka ympäristöä ei pelasteta teknologisella kehityksellä, vaan täytyy muuttaa talousjärjestelmää ja sitten oli sellainen, että niin kuin mä olisin kuullut tän joskus ennenkin. Sitten mä rupesin kattelemaan ympärilleni ja siellä on kaiken näköistä antikapitalisti panderollia ja kapitalismi alas ja kapitalismi on ympäristötuhoama, että asia selvä, että tää olikin tämmönen tapahtuma ja otin oman lipun alas ja seurasin lopun marssi sitten oikeastaan siitä kävelykadun puolelta, että en mä pysty omalla naamalla tämmöstä roskaa ja tai jotenkin tosi niinkö sydäntä särkevää silleen, että kun nämä on oikeasti kuitenkin ihan tärkeitä asioita. Energia- ja ympäristöpolitiikka kytkeytyy vahvasti talouspolitiikkaan ja yhdessä nämä on ehkä turvallisuuspolitiikan kanssa niin kuin tärkeimmät politiikan osa-alueet. Ja tästä on tehty tämmöinen karnevalistinen, niin kuin, en mä tiedä, vähän tämmöinen niin kuin hyvesignaloinnin työkalu tavallaan. Sinne menee erilaiset poliittiset järjestöt ja muut menee näyttäytyyn tuonne ilmastomarssille, että ollaanpa me niin saatana hyviä ihmisiä ja ja todellisuudessa vaaditaan kaiken näköistä, vaaditaan, että no näin paljon päästövähennyksiä ja tämä pitää nyt lakkauttaa ja tuota pitää lisätä ja tätä pitää tukea. Ja kukaan ei kerro, että miten se oikeasti tehdään, mistä ne resurssit otetaan, onko tämä realistista, millä keinolla tämmöiset tavoitteet saadaan toteutettua. Esimerkiksi tämä ilmastomarssin vaatimus siitä, että polttomoottoriautot kielletään vuoteen 2027 mennessä. Joo, kaunis ajatus, en mäkään haluaisi, että öljyä palaa yhtään enempää kuin on pakko. Mutta arvatteko montako sähköautoa Suomessa oli viime vuoden lopulla? Noin 2000. Eli meillä olisi 8 vuotta aikaa muuttaa loput Suomen, en mä tiedä, 3,5 miljoonaa autokannasta sähköiseksi. Ei tämä niinku millään matematiikalla, tämä ei ole edes mahdollista. Meillä ei yksinkertaisesti planeetalla ei ole semmoista tuotantokapasiteettia, jolla tämä olisi mahdollista, jos muu maailma seuraa perässä. Meillä ei akkumineraalit riitä, akun tuotanto ei riitä, autojen tuotanto ei riitä. Että miksi asettaa että ainahan voi asettaa kauniita tavoitteita. Vähennetään päästöjä 65%. Joo, kiva juttu. Voisihan mäkin sanoa, että no vähennetään 90%. Nyt mä oon paras tyyppi täällä politiikassa. Mutta jos mulle kertoo, että miten se homma toteutetaan, niin mikä helvetin arvo tämmöisillä tavoitteilla oikeasti on? No, paljon puhuvaa oli tietysti se, että sitten siellä marssilla no, oli antikapitalisteja, antifasisteja ja muuta tämmöistä niin kuin hömppäporukkaa. Teille ihan tiedoksi, että vain ja ainoastaan markkinatalousmaissa, kapitalistisissa maissa on ylipäätään edes taloudellisia resursseja tuottaa semmoista teknologiaa, jolla globaalit ympäristöongelmat saadaan ratkaistua. Kaikki reaalisosialistiset kokeilut on päättynyt kyyneliin ja silloin kun ihmiset rupeaa kuolla nälkään, parannettavissa oleviin tauteihin, kuolemanpartioiden luoteihin, niin silloin millään ympäristöasioilla ei ole tuon taivaallista merkitystä. Ympäristöasiat, silloin kun ihmisten täytyy selviytyä, ihan oikeasti selviytyä, niin ympäristöasiat on täysin toissijaisia asioita. No sitten tietenkin siellä perässä tuli tämmöisiä niin kuin isomman profiilin ympäristö- ja kansalaisjärjestöjä, oli Greenpeacea, Luontoliittomaan ystäviä, WWF, Vihreät, Vasemmistoliitto, eläinoikeuspuolue, feministinen puolue ja näin päin pois. Ja nämä kansalaisjärjestöt on paradoksaalista kyllä rakentanut melkein koko olemassaolonsa sille tavoitteelle, että Suomeen ei rakennettaisi yhtään lisää ydinvoimaa, joka on tilastollisesti paras tapa vähentää riippuvuutta fossiilisesta energiasta. Tämä mua suututtaa eniten ehkä energia- ja ympäristöpolitiikassa, että järjestöt, jotka on suurimpia syyllisiä siihen, että me ollaan niin fossiiliriippuvainen yhteiskunta, menee tuolla paukuttelee henkseleitä, että kuinka me halutaan näin hyvää ympäristöpolitiikkaa ja tämmöisiä, meillä on tämmöisiä kivoja tavoitteita, mutta me ei osata yhtään kertoa, että miten ne oikein saavutetaan. Ei niinkö,
perkele, että ottaa päähän katella tuommoista touhua. Ja tää on niinku yksi niistä syistä, miksi mä en tuu enää ikinä osallistuu millekään tämmöiselle ilmastomarssille. Sitten vasta, kun nämä järjestöt ja nämä järjestäjät pystyy tarjoamaan jonkinlaista konkretiaa pelkän niinku hyvesingloivan käsien heiluttelun lisäksi, niin sitten mä voin osallistua sinne. Sitten kun puhutaan jostain muusta kuin kapitalismin murskaamisesta ja tuota, huuetaan onttoja fraaseja kiertotaloudesta ja biotaloudesta ja uusiutuvasta energiasta ja näin päin pois, sitten voidaan palata asiaan, mutta ei takuu varmasti ennen sitä. Ja jos te olette oikeasti, teille kaikille kuulijoille, jos te olette oikeasti huolissaan energia- ja ympäristöasioista, niin teidän on oikeasti pakko ottaa selvää siitä, mikä potentiaali ydinvoimalla on. Jos me oltais Suomessa rakennettu ydinvoimaa silloin sillä tahilla, mitä 70-80-lukujen taitteessa rakennettiin, niin Suomi olisi jo irtautunut fossiilisista pääsääntöisesti. Meillä olisi todennäköisesti vielä tieliikenteessä paljon tekemistä, mutta meidän sähkön tuotanto, meidän lämmön tuotanto olisi jo käytännössä fossiilivapaata. Ja mun mielestä kenenkään ympäristöpolitiikassa huolissa olevan ei tulisi antaa ääntä puolueille, jotka on tehnyt ydinvoiman vastustamisesta oman politiikkansa kulmakiven. Anyhow, sen pitemmittä lätinä, että mä oon edelleenkin Tere Sammalahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudeltamaalta. Ja ei muuta kuin muistakaa äänestää viisaasti, vaalit on viikon päästä, palataan asialle. Se on moro! You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure!